Tervehdys ja hyvää huomenta Jaanan taideaitasta. Tai päivähän jo on. On sitä koiran kanssa lenkilläkin käyty. Täältä laitetaan nyt menemään tämmöistä pientä liveä. Tai siis videota. Täältä koska. Hommahan meni silleen eilen illalla iltaisessa livessä. Että se 550 tuli täyteen. Se on täällä tonttu tyttöjen luona on tää. Tauluja nyt tänään sitten, jos minä aloittaisin tos kello 15 liveen, kaikki liveessä sätissä olevat nimet laitetaan lapulle ja sitten pari-kolme tuntia livetetään ja sitten arvonta sen jälkeen. Siinä lopussa sitten arvota, Ka kaikki saadaan, niinku, ketkä siellä on siellä sätissä tai live-puolessa, niin mukana, niin laitetaan nimet sitten ja sitten arvotaan. Eli tällaista, <tä tällaista täältä. Minä nyt näytän teille kaikkien tonttujen naamat täältä tulee. Tässä on näitä valkoisia tonttuja, hyö tässä näin. Ja siellä on tollanen tonttuja. Siellä on tollainen. Ja siinä on tällanen. Ihana. Tämä on ihana. Sitten on vähän sellaista tuollaista naamaa. Siellä on kaikenlaisia tonttuja minulla täällä. Noin. Sitten oli vielä tuolla alla, alla oli tuo. tuo tonttu oli siellä. Ja se kaveri oli tuolla. Se on kanssa. Doi. Sielläkin oli vielä tonttune tuolla. No niin. Nähdään sitten kello 15. Moi moi.